Onko se semmoinen läpi? Noniin. Ei vastaa. No se on kuule Anne tässä, moi! Me ollaan nyt vähän mietitty tuossa ensi viikkoa ja meidän nyt valitettavasti ilmoittaa, että kaikki esitykset on peruttu. Et mä ei olla oltu ihan hirveän tyytyväisiä sun panokseen viime aikoina. Niin mä en oikein nyt tiedä, mä tiedän, että tää tulee vähän äkkiä tälle lauantai-aamuna ja sulle ei välttämättä ole ihan hirveän hyvä fiilis tällä hetkellä. Ja mä ajattelin, että tää vähän tukisi sitä sun olotilaa. Mä oon tosiaan tosi pahoillani, mutta ensi viikolla ei sit enää oo mitään. No sä voit lähteä Dubaihin, että ota vaan suoraan taksi sit sinne. Toivotaan oikein hyvää loppuvuotta ja pääsiäistä ja mitä näitä nyt tulee tässä vappuja. Ja... Mitä sanoit? Niin, niin, ei kai tässä sit muuta, jotta vaan sit samaa mallia. Joo, hei, moi! Moi Aku, täällä on Jantsu. Mitä? Teekö se luurikorva? Ai se ei ehtinyt kuulla varmaan sitä. Ei, se voit soittaa omasta puhelimesta, mut tuohon vois ottaa pienet toon noin. Yes! Ei se niin vaikeeta.